No niin, pyörii. Moikka. Mun nimi on Mia ja mä lähestyn nyt tosi tärkeällä asialla. Ihan äärettömän tärkeällä asialla. Mä oon saanut ohjauksen ja ohjeet tulla tekemään Suomen kansalle tämän tiedon. Muun muassa TikTokissa näkyy semmoisen kanavoitsijan kuin Bralon, tämmönen pari pätkää nimeltä The Three Days of Darkness. Ja siinä on kerrottu niin kuin tämmöisestä 3 päivän pimeydestä, mikä on tulossa. Ja muun muassa henkisissä piireissä on tiedettykin jo jonkun aikaakin, että on tulossa sähkökatkoksia ja tämmöistä. Mutta tässä viestissä puhutaan just tästä Nibirusta, joka tulee auringon eteen. Ja se on niin kuin sitten tavallaan semmoinen osittainen auringon pimennys ja vähän muutakin. Aika paljon muutakin. Mutta se on karua katsottavaa. Ja joo. Mä luen nyt muistiinpanot, mitä mä oon ottanut vastaan. Ja niin, sitten vielä sitä ennen kuin mä luen, niin kannattaa katsoa nämä Bralon The Three Days of Darkness. Niitä on ainakin pari osaa sitten, jossa tämä kanavoitsija kertoo, miten suojautua ja mitä sieltä on tulossa. Ja aikajana on aika nopea, sillä se on heinäkuussa. Mutta joo, vaara on todellinen, mikä on tulossa heinäkuussa. Mutta oikein suojautuen sitä on turvassa. Miten? Eli tärkeimmät suojaustoimet on jo lueteltu viestissä, Bralon viesteissä. Kaikki siinä mielessä täsmää, mutta tilanne on kuitenkin hieman erilainen. Eli erityinen hyökkäys tulee. Mutta se loivenee, mutta siltikin se ollen silti katastrofaalisen tehokas. Eli tärkeää tässä on suojautuminen, ennakointi ja ohjeiden noudatus. Ja tosiaan nyt mä suosittelen katsoa ne videot, niin ne saattaa löytyä niin kuin käännettynäkin, mutta kaikki ei taida englannin kieltä ja näin, mutta jatketaan tätä viestiä. On tärkeää katsoa nämä videot. Ja jälkimaailmassa on karua, mutta tämä välttämätön muutos tulee. Tietty taajuus on turvallinen. Tässä mulle tuotiin vertauskuvana Noan arkki. Noa kuunteli Jumalan ohjausta ja pelastui. Hänelle naureskeltiin, mutta hän pelasti perheensä. Hän rakensi arkin, hän pelasti perheensä. Ja mulle tuotiin tämä viesti. Ja mä haluan pelastaa teidät. Tämä on sen takia kertomassa tätä viestiä, tätä ohjausta. Sitten mulle piirrettiin tämmöinen niin kuin kolmio. Ja tämän kolmion sisällä on niin kuin nämä oleellisimmat asiat. Tottelu, suojaus, ennakointi. Tämä on tämä juttu. Nämä 3 juttua. Sillä pääsee niin kuin eteenpäin maaliin. Eli tärkeää on
että pysyy rutiineissa kotona ja pelailla vaikka pelejä. Nämä ohjeet on yksinkertaiset ja ne on myös sanottu siellä videolla. Mutta mä toistan ne tässä nyt yksinkertaisuudessaan. Ja sitten ennen näitä kohtia vielä muistutettiin, että suolan syönti on myös tärkeää. Ja mä itse sanoisin, että hyvin laadukkaan, puhtaan merisuolan syöminen, niin tämä tulee olemaan tärkeässä roolissa. Ja valmistelut alkaa nyt. Heinäkuu on lähellä. Joo, kohta 1. Kun taivas on räiskyvä, epätavallinen, hakeudu sisätiloihin ja pysy sisällä. Kun taivas on räiskyvä, epätavallinen, hakeudu sisätiloihin ja pysy sisällä. Se oli kohta 1. Kohta 2. Kaikki elektroniikka pois päältä, myös kännykät. Yksinkertaisesti. Kaikki pois töpseleistä. Kaikki pois. Kohta 3. Ovet ja ikkunat kiinni, verhot siihen eteen. Kohta 4. Peitä töpselit, ilmastointiaukot, sähköpistorasiat, tuuletusreijät, kaikki. Peitä ne. Kohta 5. Oleskele sisätiloissa sen 3 päivää. Kohta 6. Ulos ei mennä, eikä katsota. Tässä kohtaa vihjataan siihen tai sanotaan, että suosi terveellistä ruokaa. Eli ei mitään pelkkää raksua ja sipsiä, vaan täksi 3 päiväksi sen veden lisäksi voi miettiä myös, että mitä sinne suuhunsa pistää. Että on mahdollista hakea myös niitä terveellisiä vaihtoehtoja. Kohta 7. 3 päivän ja yön jälkeen jälleenrakennus voi alkaa. Tämmöiset 7 kohtaa. Ja tämä kanavointi tuotiin mulle viime yönä. Pari päivää sitä ennen mun ystäväni vihjasi nämä videot. Ja siitä pari päivää ennen mulle kanavointina tuotiin vaan sanana, että pelasta kansasi. Se on aika hätkähdyttävät sanat, että hetkinen, että mitä se toi nyt tarkoittaa. Sitten ei tuotu mitään muuta. Mutta ensiksi tulee pelasta kansasi. Sitten ystävä näytti mulle nämä Bralon videokanavoinnit ja nyt sain mä ohjauksen. Mä tulin tuomaan teille tämän sanan. Ja mä en voi muuta kuin sanoa, että nyt kannattaa hommata heti kotivarat, laittaa se koti valmiiksi. Oleskella lähellä kotia, ei kovin kaukana. Vara ei venettä kaada. Eikö se ole hirveän hyvä sanonta? Joo. Itse kukin miettikää, katsokaa ne videot läpi. Katsokaa tämä kanavointi läpi. Ja ei ole muuta hirveän helppoa tulla omalla naamalla kertoon tällaista asiaa. Varsinkaan kun mä en ole mikään niin kuin julkisuuden persoona, mä en tee kanavointeja, mä en ole niin kuin tehnyt mitään tämmöistä materiaalia. Tämmöinen sanottiin, että teepä tämmöinen. Ja sitä ei sanottu edes mitenkään niin kuin kevyesti, vaan että tee tämä viesti. Mä tein, ota se vakavasti. Mä tiedän, tässä on ekot ja kaikki muut niin kuin varmasti sanomassa, että hei, no joo, tää on taas jotain tällaista, mutta ei. Mulle tuotiin tää. Kuuntele ne videot. Mun tarvitsi sen jälkeen, oikeasti mä menin varmaan puoli shokkiin, kun mä katsoin ne Bralon videot.
otin kukkatippoja. Mä otin Bachin kukkatippoja, niitä Rescue Remedy. Ne on järkytyksen pelkoon. Sillä mua ainakin pelotti, kun mä katsoin ne videot. Ja varmasti tääkin tekee jotain, mutta tää oli mun homma tulla se sanoo. Mä sanon. Yksinkertaiset selkeät ohjeet. Kukkatipat auttaa siihen järkytykseen. Mieti. Älä ota tätä viestiä kevyesti. Kaikkea hyvää. Mä toin viestin ja nyt on teidän tehtävä sitten. Viesti on toimitettu. Pelastakaa itsenne, perheenne, läheisenne, rakkaanne. Pelastakaa Suomen kansa mun kanssa. Kiitoksia. Kaikkea hyvää. Moi moi.